Tai päivää, hyvä yleisö. Tervetuloa Streaming Debateen. Minun nimeni on Vappu Aura ja toimin täällä järjestävän tahon eli teoston edustajana ja tämän tilaisuuden juontajana myös. Tänään me puhutaan siis striimauksesta ja erityisesti siihen liittyvästä rahasta. Me olemme tänään teoston ja IFPin kanssa yhdessä julkaisseet tuossa aikaisemmin päivällä tutkimuksen, jossa kerrotaan, että musiikin striimaus kasvaa enemmän kuin koskaan. Yllätys, yllätys. Korona-aika on kiihdyttänyt entisestään musiikin kuuntelun siirtymistä digitaalisille alustoille. Ja yhä useampi, myös suomalainen, on valmis maksamaankin musiikin kuuntelusta digitaalisilla alustoilla. Ja jopa lähes 40% oli käynyt viime vuoden aikana striimatulla maksullisella keikalla. Ja tästä me puhumme tänään. Meillä on keynote-puhujana Chris Cook, joka käy läpi hieman sitä, että kuka saa rahaa, mistä saa rahaa, mihin se menee ja minkälaisiin pelisääntöihin se perustuu ja minkälaista keskustelua tällä hetkellä käydään sekä globaalisti että erityisesti sit Britanniassa, jossa keskustelu on tässä viimeisen vuoden aikana ollut erittäin aktiivista. Ja sen jälkeen meillä on suomenkielinen paneeli, jossa jatketaan keskustelua suomeksi ja suomalaisesta näkökulmasta. Meillä on teoston Markus Kaarto, Warnerin Niko Nordström ja Elements Musicin Tommi Tuomainen jatkamassa sitten näitä Chrisin pointteja paneelikeskustelussa. So today we are going to talk about streaming. Before today we published research that tells us that music streaming in Finland is bigger than ever, surprisingly. And people are also more and more willing to pay for streaming of music. But where all the money goes and who gets the big money? And who is able to make a living out of streaming? We have here a comprehensive report from Complete Music Update's Chris Cook, and he will also review the debates about streaming music business globally and especially in UK. And after that we are going to have a short panel in Finnish with Markus Kaarto from Teosto and Niko Nordström from Warner Finland and Tommi Tuomainen Elements Music to talk about these issues in Finnish point of view. But please welcome Chris Cook. Hello there. Can you all hear me? Oh, you can all hear me. That's good. Good afternoon. Welcome. Thank you so much to everybody for inviting me to be here today. Very exciting. First time at this event. Oh, I'm going to make sure I stand in the camera. Am I good in the camera? I think I'm in the camera. I apologize that you're having to listen to this in English. I'm British, so I only speak English. I must learn some other languages. Maybe I'll make Finnish my first choice. But I haven't done that yet. So, it's all going to be in English for my section. And then the discussion will go back into Finnish. So let me begin by introducing myself. So this is me. My name is chriscook.com is my website. It's where you can check me out online if you so wish. And I am the founder and managing director of this company called CMU. And we're based in London and we help people to navigate and understand the music business. And we do that in a number of different ways. So we report on the music industry every day through our daily bulletin. Oh, look at that, I skipped over that slide there. Through our daily bulletin, the CMU Daily, covering all the key developments in music and the music industry. We have a podcast, if you don't like reading, called Setlist, that comes out every Monday morning, where we talk about the big stories in the music business. And we have lots of guides and resources on our website. We also do training courses about the business of music, copyright, licensing, streaming. We present at lots of events like this one here today. And then the real reason I'm here is because another thing that we do is research. We do lots of research on trends in the music business. And one research project that we've been working on for quite some time now with the Music Managers Forum in the United Kingdom is called Dissecting the Digital Dollar. And I'm going to tell you more about that in a moment. So what I am here to talk about today is the streaming debate. As has already been mentioned, streaming is the biggest recorded music revenue stream in the world by quite some margin. So if you look at all the money made by the record industry worldwide, it is, you know, 2/3 of the business now is coming
from streaming. It's also the fastest growing revenue stream. It, as we will see in a moment, it was a COVID-proof revenue stream. It was not negatively impacted by the pandemic. And it is the revenue stream that took the recorded music business, the record industry, back into growth. So in the 2000s, the record industry went through steep decline for various reasons that we won't talk about today. Then 2010 to 2015, streaming was basically, the record industry was basically flat. And then since 2015, the recorded music business has been back in growth. Why? Because of streaming. So streaming is definitely very good news for the music industry and for the music business and the music community. But as you're probably aware, there have been plenty of debates and discussions about precisely how streaming works and who are the biggest winners of the growth that streaming has enabled. So let's just very quickly give you the story so far on that debate. So I mentioned this research work that we've been doing with the Music Managers Forum in the UK since 2015. So the MMF in the UK is the trade organization for artist managers. And they approached us at the, actually at the end of 2014, because in the UK, that was when streaming really started to generate the income. Okay, so obviously Spotify launched, what, 2008, 2009, Deezer at more or less the same time, then Apple followed, Amazon subsequently. But it was around about 2014 for the UK market that streaming started to generate really decent money. And so artists and their managers for the first time were starting to see decent sums of money being declared on their royalty statements. And so the managers started to say, okay, let's say I'm signed to Warner Music, we've got Warner on our panel. Let's say I'm signed to Warner or Sony or Universal or an independent. Let's say my label tells me that I'm due £5,000, euros, dollars for streaming for last year, last month, last quarter. How does my record company know that? How was that worked out? I can see how many streams I had on Spotify through the analytics portal, but how did they convert that into the 5,000 euros or pounds that I am owed? How does the model work? And the managers didn't know, because those deals were done in the late 2000s by the labels and the publishers and the societies and the streaming services, and the information didn't filter down. And so the managers turned to their trade organization, the MMF, and said, okay, how does it work? And the MMF said, we don't know. Okay, we don't know how it works. So the MMF came to us and said, okay, can you figure this out? Can you go and talk to people at labels and publishers and distributors and services and collecting societies and to the lawyers who were involved in these deals and figure it out? And so that's what we did. And so in 2015, we published the first of many Dissecting the Digital Dollar reports that basically explains how streaming works. And I'm going to tell you today how it works in a moment. It's complicated. Okay, so I've got 5 minutes of this presentation where not only are you going to have to listen in a second language, you're going to have to really concentrate because it's complicated. But not only is it complicated, as soon as we understood how streaming worked, it was immediately apparent that there were a number of potential issues with the model. And some of these were issues specifically for artists, some were specifically for songwriters, some for the entire music industry, some for the digital services. But there are a number of issues and therefore debates to be had. And so, within the management community in the UK, through MMF, we've been having these debates for 5-6 years, okay? And some of these debates have moved on and progressed, some have become less important, some have become more important, and new debates appear all of the time. So this is where we were prior to the pandemic. Then COVID happened. And COVID had a major impact on the entire music industry. We know that. That's stating the obvious. However, if we look at the impact of COVID from a revenue perspective, in terms of the money coming in, COVID hit some revenue streams more than other revenue streams. So the live music revenue stream in most countries stopped. There was no longer a live revenue stream. But it also affected money that comes in through the collective licensing system, from broadcast, TV, radio, public performance, and of course the copyright royalties on live performance. All of those were negatively impacted too. Sync, the synchronization of music into movies and games and adverts. Well, Hollywood shut down. Ad agencies put their campaigns on hold. So many revenue streams in music,
particularly on the live side, but even on the copyright side too, were negatively impacted by the pandemic. Streaming was not. Ad-funded streaming was a little bit, but subscription streaming, where people pay to stream, was not impacted by COVID at all. If anything, it helped. Because when everyone was locked down at home, they were more likely to start paying to access a paid-for music service. So streaming was the one revenue stream that was COVID-proof. And that meant that within the wider music community, there were many artists and songwriters and the managers of artists and songwriters for whom their businesses were set up, for whatever reason, in a way that things like live music and public performance and broadcast royalties and sync royalties were the core of their business. And they were not getting a big cut of streaming. Either because they're an artist whose music just isn't streamed very much. You know, there are artists that can sell out big venues, but when you go and look at their Spotify stats, they just don't get streamed very much. Or they were artists who were getting decent numbers of streams, but the deals they had done with their business partners meant that they were seeing only a minority of that money. And so, with artists and songwriters struggling because of COVID, all of these debates around streaming suddenly became a big talking point again. And no more than in the UK. Okay, so in the UK, we saw two campaigns launched, which basically argued, and by the end of this presentation, you can have your own opinion on these arguments, but the argument of these campaigns was streaming isn't working for artists and songwriters. And there was one campaign run on social called the Broken Record Campaign, founded by a musician called Tom Gray, and then the Musicians Union and the Ivers Academy, which is our songwriter organization in the UK, then launched their own campaign, which worked very closely with the Broken Record Campaign, called the Fix Streaming Campaign. Meanwhile, elsewhere in the world, in the US, we started to see campaigns being launched elsewhere in Europe as well. Now, the debates that these campaigns sparked were the debates that we had been having since 2015. Okay, none of these are new issues. It's just they became a much bigger talking point. And the media, not the music business media, the music media, the news media, the wider media started to report on all of these debates. Meanwhile, in the UK, the Select Committee for Culture in our Parliament in Westminster, London, announced they were going to put the spotlight on streaming. So this became a political issue in the UK. So select committees are basically committees of MPs in our parliament who have an area of specialism. So this was the Culture Select Committee. And they can investigate whatever they like. They don't actually really have much power, the select committees. They can advise, they can recommend, but they can't actually tell the government what to do. They can't tell industry what to do. But nevertheless, it meant that we had a high-profile, politician-led inquiry into streaming. And that resulted in submissions from across the industry, a series of oral hearings, and in July, this committee published a report which made a number of recommendations for changing the way streaming works, partly by putting pressure on industry and partly by rewriting copyright law. So, all of the complexities of streaming suddenly became a really big talking point in the political community in the UK and therefore in the wider media in the UK. But as I say, streaming is complicated. And so everybody involved in this debate had to get their head around how it works. Some people did, some people didn't. Okay? But let me now explain to you in 5 minutes how streaming works. Some of you may already know this. If so, I apologize for patronizing you. But actually, quite a lot of you probably are not completely up to speed with how this works. The first and most important thing to say is that when we look at streaming, there are no per-stream rates. It's not how streaming works. It's not that there's a rate card. And Spotify says, and from this point onwards, I'm going to use Spotify to mean streaming services. Okay, whenever I say Spotify, I could be saying Apple Music, I could be saying Deezer, they all work the same. So Spotify does not have a rate card. It's not that Spotify pays you 0.5 of a cent or a penny every time there's a stream. At least 3 times a year, a little graphic does the rounds on social media, which supposedly is the per stream rate card. Okay, every stream on Apple pays you this. Every stream on Spotify pays you this. Every stream on YouTube pays you this. And what that rate card will tell you
is that Apple pays double what Spotify pays, and Spotify pays double what YouTube pays. Whenever you see that, you have to remember there are no per stream rates. It is true that in any one month, we can average things out, but that's not how it works, because streaming is a revenue share based on consumption share business. So every month, a service like Spotify is taking its revenue, it is allocating it to tracks on its catalog based on consumption, and then it is sharing the money that is allocated to each track based on its revenue share licensing deals. And it does that on a country-by-country basis and on a subscription-type basis. So for Spotify, they would do the maths for the free service separately to the maths for the paid-for service. Okay, I know that doesn't make sense, so let me explain in more detail. Basically, from an artist's perspective, it's a three-step process. Okay, step one, track allocation. Step two, revenue share. And then step three, artist royalty. So let's go through each of those in turn. Track allocation. So what Spotify is saying each month for all the premium subscribers in Finland, Spotify says, okay, how much money did we make selling subscriptions in Finland last month? Okay, it's a sum of money. Okay, a certain number of euros by selling subscriptions. Right, okay. Let's take a track that's sitting on Spotify's platform. Okay, 75 million tracks. Okay, let's take each of those 75 million tracks. Now, the good news is, this has never been confirmed, but it's reasonable to assume about 32 million of the 75 million have never been played. So it's not actually 75 million tracks. But of all the tracks that were played at least once last month in Finland, okay, what percentage of overall listening did that track account for? Okay, so what, now for most tracks, it's going to be 0.00000x% of overall consumption. So what percentage of overall listening did the track account for? And then we basically allocate to the track that percentage of the money. So if you account for 1% of listening, it seems unlikely, but maybe there's a Drake track that accounts for 1% of listening, then it would get 1% of the money. Okay, so that's step one. Now every track has an allocation based on what percentage of overall listening it accounted for. Then we go into rev share, revenue share. So Spotify has deals with record labels and music distributors on the recording side, and publishers and collecting societies on the song side. Because remember, songs and recordings are separate. Every deal is different, and most of those deals are secret. But approximately 50 to 55% of whatever is allocated to a track will be paid to the label or distributor that controls that track. So they either own the copyright in the track or they distribute the track. So 50 to 55% of allocation is going to the label or distributor. Then 10 to 15% will be paid to whichever society or publisher controls the song that is contained in the track. So 50 to 55% for the recording, 10 to 15% for the song, which leaves the service with 30 to 35% of the money. So to recap, if Spotify made 10 million euros in a month, okay, so we've got 10 million euros of revenue, and if one track accounted for 0.01% of all the streams, still a pretty big track, we would allocate 0.01% of the 10 million to that track, which would come out at 1,000 euros. So the track now has 1,000 euros allocated to it. We would then pay up to 550 to the label or distributor that controls the track. We pay up to 150 to whichever society or publisher controls the song. And now Spotify has done everything it needs to do. Spotify has now paid for the music that has been consumed. But we still have one step left. What about the artist or songwriter? What are they getting paid? Now, I've already said that the entities that have relationships with the streaming services on the recording side is labels and distributors. Okay, so it's labels and distributors who negotiate deals for the recording side with the services. Meanwhile, on the song side, so that the author rights, the works, whatever terms you prefer, it's either collecting societies
or it's hubs that bring together multiple collecting societies, or it's the music publishers, or it's a combination of all of those things. So these are the entities that have the deals with Spotify and who get paid the share of the track allocation. Of that money, what then flows to the artist or the songwriter depends on the deals that those artists and songwriters have done with the labels or distributors or publishers that they work with, or if the money is flowing through the collective licensing system, it depends on whatever system the society has put in place. So if we focus on artists and the recording side, the royalty that the artist receives, the share of the money that reached the label that is then paid to the artist, depends on the deal. And label and distribution deals in the music industry, you all know this, vary hugely. So if an artist is working with a DIY distributor like TuneCore or CD Baby, well, actually, CD Baby, bad example, like TuneCore or Ditto or DistroKid, then they would get 100% of the money because that's the model, okay? You pay for the distribution services up front and then you get 100% of the money. If you're working with a higher level distributor like a Fuga or a Believe, chances are that they are paying you 70 to 80% of the money. If you're working with a distributor who's also doing a load of marketing for you, they probably give you half of the money. Then we get into actually doing record deals with labels. Depends on the deal. Some indie labels do 50-50 profit share deals. On a modern royalty deal with a label, you're more likely to be getting somewhere between 20 and 25% of the money. But if you did your record deal 15 years ago, 25 years ago, 35 years ago, chances are your share is 10%, 15%. If you did your deal in the 60s, probably 5%. It depends on the deal. Because across the industry, you have huge variation in terms of those artists who sign to labels, depends on the deal. And then, of course, let's never forget the increasing number of artists who basically set up their own label and work with a distributor. So, of the money that is allocated to the track and shared with the label or distributor, what flows to the artist? It depends on the deal. Now, on the song side, if it's going through a society, it depends on how the society distributes that income. Once it flows through a music publisher, it depends on the deal with the publisher. Publishing deals will always, I mean, certainly nearly always, be majority to the writer. Okay, so usually a majority of the money that hits a publisher's bank account will then be paid to the writer. So this is what is happening, which brings us to what I call the digital pie debate. The debate around how the money gets shared out. And there are other issues with the model. There are other discussions to be had. But most attention in the UK and elsewhere when it comes to streaming has focused on how the money gets shared out. The digital pie debate. So, in terms of how the money gets shared out, the key thing to say is that there are debates to be had at each of those three steps of the process. We can say, is the way that we allocate the money to each track, is that the best way of doing it? We can say, okay, when the money is being shared out with labels and publishers and distributors and stuff, is that the right way to do it? And then when artists are getting their share from their label or their distributor or their publisher, is that the right way to do it? But crucially, the debates are different at each of those steps. And quite often, this is where people get confused. So one person over here will be talking about going to a user-centric system, and people over here will be talking about paying equitable remuneration on streams. And those two things are presented as if they're sort of all part of one debate. They're not. The user-centric debate is part of track allocation. Whether or not there should be so-called ER on streams is related to step three, the artist royalty. So each of these stages of the process, there are different debates to be had. So let's quickly go through those in turn. In terms of track allocation, the user-centric approach is the one that most people have spoken about. Now, there isn't time to go through in any great detail what user-centric is about. But basically, people quite often talk about the current approach being a pro rata approach and then oppose it to user-centric. Important thing to know about user-centric is it's a pro rata approach.
The only thing that changes with user-centric is that the track allocation happens at a user level rather than a subscription type level. So rather than saying what percentage of overall consumption did this track account for, we say, I'm a Spotify subscriber, what percentage of Chris's consumption did this track account for? And so that equation is done not for all the premium subscribers in Finland in one, but for each individual subscriber. The reason that makes a difference is that some Spotify subscribers have Spotify playing music 12 hours a day, 7 days a week. They are high-level users. Some Spotify subscribers tune in for a few hours at the weekend. They are low-level users. Under the current model, low-level users are subsidizing the artists and songwriters listened to by high-level users. And some people think that's unfair. And so some people propose that we should have a user-centric approach for track allocation. That includes Deezer, who have been lobbying for this for a few years now, and SoundCloud, who have actually gone for a user-centric approach, albeit only with their independent creators, not with their music industry business partners. There are other changes we could make at the track allocation stage. There's the artist growth model being proposed by the independent label community, which basically, unapologetically, takes a little bit of money away from the most streamed artists and passes it down the hierarchy. And so the superstars would be getting a penalty, okay? The most stream artists, a percentage of the money would be deducted, and then it would be floated back down to artists in the middle. Okay, so it's a taxation system in a way to penalize the biggest artists to the benefit of middle-level artists. Some people say that that's what would happen with user-centric. It might or it might not, we don't really know. Whereas the artist growth model would overtly redistribute money in that way. Then there's things like, at the moment, a play is counted at 30 seconds. It doesn't matter if it's a 1 minute song or a 20 minute song. And so therefore, those artists and genres that make longer tracks are actually penalized under the current system. Maybe we should be counting additional plays every 5 minutes. And then the other option is some people think that maybe we should have a system where if a user actually selects a track, the royalty is higher than if it's pushed to them through an algorithm or playlist. Now that's quite complicated, okay? But some people think that that's another way that we could interfere with the track allocation system. So, various different ways that we could do track allocation differently. When it comes to revenue share, should the song get a bigger cut? Those of you who are songwriters and publishers may well say yes. Why is it that the recording gets 50 to 55% of allocation, and the song gets 10 to 15%. On one level, it's just history, because on a CD, the publisher and songwriter always got a small cut of the money. Now, the cut on a stream is actually, you know, quite a bit more than the cut on a CD in percentage terms. So in the UK, the cut on a stream is about double what the cut on a CD was for the song in percentage terms. But there are some people who would argue, well, hang on a second, isn't streaming more like radio than a CD? And in most countries with radio royalties, the song and the recording earn more or less the same. Actually, if anything, the song probably earns more. So there are some people on the song side who thinks that we should have a reslicing of the pie. So at the revenue share stage, the recording gets less and the song gets more. And there are arguments on both sides, which you can read on the slide. And then we get to, what about what happens at the label stage, the distributor stage, when the label or distributor is sharing it with the artist? Should the artist be getting a bigger cut? Or actually, is the current system fine? And there are arguments on both sides. It has to be said, at this stage, when we're talking about how the artist gets paid, I would say, actually, the debates are different if we're talking about so-called featured artists, so main artists on a recent deal versus main artists on a deal that was negotiated 20 years ago versus session musicians who currently don't get any of this money. And so the actual issues around artist share are different depending on whether or not we're talking about a deal that was done in the last 5-10 years, a deal that was done before 2010, or if you're a session musician. In terms of
how do you address what the artist is getting when what the artist is getting depends on the contract the artist signed? And every contract is different. You know, how can we get the artist, if we think the artist should be getting more money, how do we make that happen when every artist contract is different? Now, we could campaign. We could try to encourage labels to pay a higher royalty across their catalog. So for example, the Beggars Group, one of the big independents in the UK, their policy is that they pay a 25% royalty on every stream of every track in their catalog, oblivious of what old deals say, because old deals might say 10%, but they would still pay 25%. They also don't make any deductions on the income, and they write off unrecouped balances after about 15 years. So, you know, could we put pressure on labels, particularly with old contracts, to have policies that ultimately mean artists get a bigger cut of the money? And if not, should copyright law interfere? And there are various ways that copyright law could interfere. The one that's got the most attention is this idea that so-called equitable remuneration, which is what applies for artists on things like radio income and public performance income, should that also be applied to streaming income? Now, quickly, before I wrap up, what happened with the Parliament discussion in the UK? The report that was published by Parliament in July actually recommended changes to copyright law. There should be a contract adjustment mechanism in copyright law. There should be reversion rights that make copyright go back to artists in copyright law. There should be ER, equitable remuneration on streams. It also called for more transparency, for loads of initiatives around data, and for a competition investigation into the dominance of the majors. So that's what the MPs in the UK Parliament called for. The government, because bear in mind, these guys don't have any power. The government's response was that this report was a key moment for the music industry, but we're not going to do any of the things that the Parliament recommended. What we're going to do is think about it some more. Now, on one level, it's like typical politicians put everything off for another year. Okay, why don't we have some action now? Although actually, the proposals that were made in the inquiry and that were endorsed in the report are all really interesting proposals. And some of them, in my opinion, are more credible than others. But I think they all do need more work. The government is actually right that none of those proposals are completely thought out yet. And so having more work is a good idea. And so this is basically what the UK government's going to do next. They're going to set up a group of industry people and some working groups on things like data and transparency. And they have said that the competition regulator in the UK might want to consider an investigation into the dominance of the majors. So that's where we are in the UK. But this is, of course, a global debate. And we are seeing these debates happening everywhere. And the questions to ask is the current model unfair or inefficient or wrong? If it is, will the model naturally evolve? Or do we need labels and distributors and societies to be signing up to codes of conduct to bring about reform? Or does copyright law need to be rewritten? And at the moment, all of those things are currently under consideration in the UK, in the US, across Europe and elsewhere. So that is a very speedy summary of the streaming debate. We've been covering this a lot on our daily bulletin, on our website. So basically, if you go to this webpage, all of our coverage of the inquiry is there. You can also download these slides. So if you go to the CMU library section of this webpage, the slides I've just presented, you can download. There's some other guides and resources that we have published as well. So you can check out all of the coverage that we've given, there's a lot of it, you probably don't want to read all of it, on that report and the ongoing debate at that URL there. And then I think we've just got a few minutes before we go to the panel, if there are any questions in the room. Yes, we do. I think we have about 5 minutes. If someone has a quick question for Chris right now, so please raise your hand and we'll get you a microphone here. Is there any questions, or should we move on to panel right away? No, obviously it was very clear. Well, there we go. Well, I'll just quickly give you some other plugs. So we actually published a guide earlier, last month,
basically summarizing a lot of what I've said today from a performer perspective. The Digital Dollar book goes into all of this. I mean, there's lots of other stuff we could be debating as well that we don't have time to talk about here today. Things like Safe Harbor and the European Copyright Directive. Things like those mysterious algorithms that the streaming services use that nobody quite understands. Things like data. You know, the never-ending debate about music rights data and how bad data stops artists and songwriters from getting paid. So all of those, no time talking about today, but they are in the book. And finally, if you want to stay up to date with this as it progresses, if you sign up to my daily bulletin and podcast, as things change and happen, we talk about them, we write about them, and we try our best to explain what's going on. So the panel will start, but I'll just say thank you very much for listening, and I hope you found that useful. Thank you. Thank you so much, Chris. And like you said, we don't have like ready-made solutions yet. We have just lots of debates and lots of questions. And like you said, it's complicated. So afterward, now we are going to continue in Finnish. Please welcome Niko Nordström, Warner Finland, Tommi Tuomainen, Elements Music ja Markus Kaarto, Teosto. Jatketaan keskustelua suomeksi tässä näistä teemoista, jota Chris tässä kävi läpi, ja te olette saanut esityksenkin etukäteen, ja varmasti niin kuin alalla kaikki pitkään olleena, niin olette tätä keskustelua myös UK:ssä ja globaalisti seuranneet. Ja kuten tiedetään myös Suomessa, niin striimaus on ollut aika reippaassa kasvussa. Eri palveluilla on Suomessakin jo niin kuin lähes 1,5 miljoonaa maksavaa käyttäjää, eli kyllä sitä rahaa niin kuin tulee sinne sisään. Mutta sitten Suomessakin on tämä keskustelu, että musiikin tekijöillä, artisteilla, että he ovat sitä mieltä, että ei tällä striimauksella tienaa mitään tai juuri mitään, että se on ihan pennosia. Niin miten kommentoisitte, Niko voisi vaikka tästä aloittaa? Tuliko sellainen olo, että nyt tähän tarvitaan vastauksia? Kiitos. Varmaan tarvitaan, että tämä on niin kuin laaja topikki tietenkin, mutta ensin mä haluaisin jotenkin palata siihen, että tämä streaming ylipäänsä on ollut todella, todella upea asia musiikkialalle. Kyllä, siitä ollaan varmaan samaa mieltä. Se on kuluttajille upea palvelu, että kaikki musiikki löytyy sun taskusta, se on kerta kaikkiaan fantastinen. Ja myös se, että paljonko alalle on tullut rahaa streamingin kasvun myötä, niin tässä on paljon positiivisia asioita, mutta tietenkin tämä on varmaan tilaa myös sille, että miten tätä sitten kehitetään niin kuin jatkossa. Se, että miten tämä jakautuu, mä oon riittävän vanha, että mä oon ollut täällä jo puhumassa siitä, kun täällä on ollut tämä CD-piirakka, että paljonko Anttila ottaa ja näin. Et sinällänsä tässä ei ole mitään uutta, mutta niin kuin tässä todettiin, niin artisteilla ja toimijoilla on paljon vaihtoehtoja niin kuin tehdä sopimuksia. Voi tehdä itse kaikki tai voi käyttää labeliä, ja toivottavasti sitten jos käyttää labeliä, niin saa myös vastinetta sille. Esimerkiksi Warner keskimäärin revenueista 30% menee AR expenses, eli tavallaan kaikki ne investoinnit tulee sitten labelin puolelta, jonka takia se royalty on sitten eri, eikä 100. Se on ehkä yksi, mikä mulle tuli tavallaan tosta mieleen. Ja sitten se, että kyllä striimauksella artistit tienaa, mutta ei kaikki. Mutta ne ei kaikki tiennyt CD-myynnilläkään. Ja se on tietenkin niin kuin se on sydäntä särkevää katsoa välillä, kun meidänkin artistit tekee upeita biisejä ja sitten ne ei vaan niin kuin mene ton hälyn läpi, eikä löydä niitä kuluttajia. Joo. Miten Tommi, kuinka paljon sä oot ollut näissä keskusteluissa, että striimauksella ei tienaa mitään, ja mitä sä kommentoit siihen? No, jossain vaiheessa ei puhuttukaan oikeastaan mistään muusta, että keskustelut oli kyllä, niin kuin, ne väritti arkea hyvin voimakkaasti, ja kyllä ne tekee sitä edelleenkin. Yksi asia, onko täällä valtiovallan edustajia paikalla?
Koska tosta, heillä on poliitikkopaneeli myöhemmin tänään iltapäivänä, koska tuosta piirakasta jäi yksi aika iso slice pois, ja se on verot. Meillä on 24% alvi noissa streaming-palveluissa, eli levyyhtiön artistisiivun jälkeen niin suurin hyötyjä noista palveluiden kuluttamisesta on verottaja. Eli sitä voisi varmaan keskustella, että jos Hesarin tilauksesta maksetaan 10 vero, niin miksi streaming-palvelusta 24%? Kello 15.15 tänään ovat kansanedustajat paikalla. Joo, täytyy lähteä sinne esittää kiperiä kysymyksiä, mutta se on tärkeä pointti. Sitten joo, yksittäiselle tekijälle yksi asia, joka vaikuttaa tosi merkittävästi just siihen, että miten pieniä nuo tulot on se, että uutta musaa julkaistaan tosi paljon. Uudet streaming-palveluiden tilaajat niin on pääasiassa katalogin kuuntelijoita, eli iäkkäämpää yleisöä. Eli uusi raha, joka tulee sisään, menee niin kuin vanhalle musalle. Ja sitten vielä toi, että tutkimukset osoittaa, että uuden musiikin tekemisessä on enemmän porukkaa läsnä. Eli biisin kirjoittajia per biisi on enemmän kuin aikaisemmin. Et kaikki nämä asiat yhdessä vaikuttaa siihen, että yksittäisen striimin niin kuin arvo, mistä tuossa Chris puhukin, niin se on laskenut. Eli kakun jakajia alkaa olemaan tänä päivänä aika määrä siellä sitten loppujen lopuksi. Kyllä niitä on aika paljon, että toi niin kuin liikevaihdon kasvu, niin se ei matchaa läheskään just sitä, niin kuin, että miten paljon se dilutoituu jakautumalla suuremmalle määrälle biisejä ja suuremmalle määrälle tekijöitä. Että tosi haastava tilanne kyllä. Joo. Mites Markus, sä oot siis asemassa teostolla lisensointijohtajana, eli teet niitä diilejä, neuvottelet niitä, tai sinä ja sinun tiimisi, Sekä meidän Polaris Hubin kautta että sit suoraan, niin miten sä kommentoit meidän musiikintekijä asiakkaille, jotka sanoo, että ei tällä tienaa? Siis kokonaisuutena, niin kuin tuossa jo käytiin läpi, niin kyllähän streaming on hyvä asia. Eli kun katsotaan sitä, että IFPin raporttien mukaan niin kuin masterpuolella semmoinen 43 miljoonaa tänä vuonna tai viime vuonna liikevaihtoa teoston kautta tilitetään semmoinen 7 miljoonaa, niin kyllä siellä sitä on. Eli ollaan jo niin kuin samalla tasolla kuin joskus vuonna 2007, jonka jälkeen tapahtui isot tiputukset, ja niin kuin viimeisen 3 vuoden aikana ainakin tuolla masterpuolelta noussut niin kuin 50%, ainakin näyttää graafien mukaan, että noussut. Ja teostossa ollaan kasvettu semmoista 10% per vuosi, mutta samaan aikaan pitää ottaa huomioon, että on niin kuin suora lisensointi, jolloin oikeastaan suurempi osa sitä meidän keräämästä rahasta jää Suomeen. Eli kyllä me jaetaan tekijöille 7 miljoonaa joka ikinen vuosi, että kyllä siellä rahaa on, ja tärkeämpäähän siinä on enemmänkin oikeastaan se, että ihmiset maksaa ja ihmiset ovat alkaneet maksamaan streaming-palveluista. No tuossa itse asiassa aika hyvä aasinsilta seuraavaan kysymykseen. Saatkin jatkaa siitä, että tietysti yksi haaste tai asia, jota voisi kehittää tässä, niin on se, että sinne tulisi ylipäätään enemmän rahaa. Eli mitä tälle niin kuin striimauksen tulotasolle yleisesti voisi tehdä? Kuinka tätä sanoit, että teostonkin jakamat tulot niin on 10% vuosivauhtia kasvaneet, niin kuinka paljon niiden pitäisi kasvaa tai kuinka paljon ne voisivat kasvaa tai miten tätä koko niin kuin tulopottia voisi kasvaa? No siis kokonaisuutenahan tärkeintä on se, että just että, niin kuin palveluista maksetaan. Ja se, että se premium puoli maksaa 10 kertaa per striimi, vaikka niin kuin Chris hienosti kävi läpi, että ei ole olemassa mitään per striimihintaa, mutta se raha, mitä sieltä lopuksi jaetaan, niin se on se tärkeä. Mutta kuluttajahintoja pitäisi vaan nostaa. Se on niin kuin yksi. Spotify on kerran nostanut hintoja 1 eurolla, ja sitä ei oikeastaan nähty muutosta siitä, mitä se niin kuin loppujen lopuksi sillä olisi siihen tilaajamääriin. Ja meillä on vieläkin, niin kuin, ei nyt pelkästään Spotifyssa, vaan kaikissa streaming-palveluissa, niin lähes puolet suomalaisista kuuntelee ilmaisesta. Ja se, että saadaan se sinne premium-puolelle maksamaksi, niin siinä on se yksi iso potentiaali. Mites Niko, onko suomalaiset huonoja maksajia? Miten voisi saada niin kuin enemmän niin kuin arvoa sille musiikille, että siitä oltaisiin valmiita maksamaan? On suomalaiset verrattuna esimerkiksi muita Pohjoismaita, jos vertaa muihin Pohjoismaihin, niin suomalaiset käyttää vähemmän musiikkiin rahaa. Mut mun mielestä tämä, että siinä on ihan nostovaraa myös, että hintojen nousu, mutta se, että tulisi myös niin kuin vaihtoehtoisia tulolähteitä, uusia palveluita tarvitaan, tulee koko ajan, mikä on mahdollisuus niin kuin yhteistyössä vaikka pelialan kanssa, miten TikTok, miten nämä uudet palvelut, onko siellä
sit mahdollisuuksia lisensioida sitä musiikkia, et sitä kautta. Mut kyllä mä uskon, että meillä on ihan orgaanista kasvua vielä edessä tässä jonkun muutamia vuosia. Joo. Mites Tommi, miten sä toisit lisää rahaa koneeseen niin sanotusti? Yksi keskustelu, jota täälläkin vähän tuossa aamullakin tutkimusjulkistuksessa käytiin, että voiko esimerkiksi niin kuin keikkojen livestriimaus olla sellainen niin kuin merkittävästi lisää rahaa koneeseen tuova asia, vai millä muulla tavalla niin kuin vois saada suomalaiset maksamaan enemmän, mitä mieltä olet hintojen korotuksesta? No, pidetään yleisö aktiivisena. Käsi pystyy, ketkä uskoo, että livestriimausten liikevaihto kasvaa seuraavan 3 vuoden aikana? Muutama, okei. Okay. Aika vähäistä on usko vielä tässä vaiheessa. Kuitenkin käsi nousi, ei jätetä sitä huomioimatta totta kai, mutta siis joo, yhdyn tuohon, mitä Niko sanoi, että on niinku TikTokia uutta tapaa kuluttaa sisältöjä, joihin sisältyy myös musiikkia. Et tuolla tulee paljon, sanotaan podcastien taustamusiikki, miten se hoidetaan, varmasti marginaalista, pientä bisnestä, mutta että pienistä puroista me ollaan totuttu elää joka tapauksessa. Et olisi tärkeää, että me päästään kiinni niihin uusiin tulomalleihin, on se sitten niin kuin kollektiivihallinnon tai suoralisensoinnin kautta, mutta joka tapauksessa me saataisiin niitä musiikin käyttäjiltä, käyttäjäasiakkailta, audiovisuaalisen sisällön tuottajilta, rahaa ulos, koska sillä musiikilla on heidän tuottamalle sisällölle myöskin arvo. Ja meidän täytyy olla herkkänä siinä, että me lisensoidaan ne, joo, mutta lisensoidaan ne myös oikein niin, että me ei anneta puoli-ilmaiseksi sellaista, millä on iso arvo kuluttajalle. Mitenkäs Markus, miten lisensoidaan oikein? Niin, no siis mä haluaisin vielä noista keikoista ja livekeikoista ja kuinka paljon siellä. Siis COVIDin jälkeen Teosto on lisensoinut noin 700 livekeikkaa, joissa oli ollut joku, no jos on tämä Nightwishin ulkopuolelle, niin 300 000 katsojaa, mutta että 25 keikkaa. Yli 25 tonnin tekijäoikeustuloja on 14 niistä. Eli kuitenkin loppujen lopuksi puhutaan niin kuin hyvin pienestä määrästä, jossa siellä niin kuin oikeasti sieltä saadaan tuloja. Et kun verrataan sitä siihen, mitä streamingistä tulee, niin onhan se vielä mitättömän pientä. Tai mitä livekeikkailusta muuten. Miten ennustat 10 vuoden päästä? Se on mielenkiintoista nähdä. Siis toki toivotaan, ettei koronaa ole enää, mutta toimivatko ne striimit sitten? Ja toisaalta, mitä tuossa oli just aikaisempi keskustelu täällä live-striimauksesta, niin ei se Nightwishikään tuntunut sanoa, että jos 600 tonnia meni keikan animointiin ja muuhun, niin eihän se loppujen lopuksi sellaisena ainakaan kannata kovin montaa tehdä. Niin ja sitten ehkä kuitenkin se, että myös kun neuvotellaan uusia diilejä näiden palveluntarjoajien kanssa, niin että me ollaan siinä hereillä, että mikä on se niin kun copyrightin arvo, mikä on se niin kun musiikin arvo sitten niissä. Että mun mielestä just, että jos tekijät kokee, että se on, ei toimi se malli, niin sitä pitää pystyä haastaa sitten eteenpäin näitä palveluntarjoajia kohtaan silloin, kun niitä neuvotellaan niitä sopimuksia. Ja mä ehkä voisin nostaa tähän yhden sellaisen, mikä kanssa on ehkä muuttumassa, koska tietenkin tämä streaming-manipulaatio, niin se on huono ja me ollaan tietenkin niin kuin alana sitä vastaan, mutta se, että jos sinne tulee 60 000 biisiä päivässä, niin se paisuu niin paljon. Ja sitten, että siellä on paljon myös sellaista, mikä on ollut ilmasta ennen, on laitettu nyt sinne Spotifyin, joka tarkoittaa, että se laimentaa legitin musiikin osuutta. Siis kerroppas vielä yleisölle, että mitä tarkoitat streamin manipulaatiolla? Mä vähän sekoitin. Optimointi. Niin, optimointi on eri kuin manipulaatio. Et se on ehdottomasti, mitä pitää olla tarkkana, että niitä ei manipuloida sitä dataa. Mutta sitten tämä optimointi on sit ehkä sellainen, mikä on laillista, mutta ei ehkä sit ihan, sanotaanko näin, että jos siellä on tällaista white noise, jotain suhinaa 2 tuntia 31 sekan pätkissä. Ja sitten kun se yöllä rulluttaa 4 tuntia, niin siinä tulee hirveä määrä striimejä, mitkä menee ohi niin kuin tämän meidän musa
ketkä tekee tätä niin kuin työkseen. Niin ja sittenhän sen biisin pituuden keston voi myös optimoida siihen, mikä se on se minimitilityksensä. Ne on 31 sekkaisia biisiä. Kyllä, eli seuraavan kerran kun masteroitte omaa albumiin, niin jakakaa se mieluummin, indeksoikaa se 30-40 tosi lyhyen biisiin, vaikka ne biisit sinänsä jatkuisikin. Niin tavallaan tämä on ehkä sitten sellainen ihan samalla tavalla kuin Warner neuvottelee ja silloin kun teoston neuvottelee, niin ehkä näitä asioita pitää siinä nostaa. Ja niin kuin tässä mainittiin, onko tämä user-centric malli hyvä, mutta tässä on paljon sellaisia, mitä on hyvä pitää niin kuin keskustelussa ja katsoa, miten tämä niin kuin toimii, mutta se on enemmän siinä, että edelleen sillä copyrightin omistajalla pitää olla se mahdollisuus päättää ja silloin neuvotella palveluiden kanssa, miten sitä musiikkia käytetään. Monet on varmaan kuitenkin sitä mieltä, että jonkinnäköistä muutosta tähän nyt niin kuin tarvittaisiin. Ja tuossa Chrisin esityksessä käytiin siis läpi joitakin ehdotuksia, joita niin kuin UK:ssä on keskusteltu, globaalisti keskustellaan paljon. Miten Tommi, millä tasolla sun mielestä tarvitaan muutosta vai tarvitaanko? Se oli kaksi puolta, on niin kuin status quo on säilyttäjät ja muutoksen puolesta puhujat. Ja jos muutosta, niin millä tasolla, että tarviiko mennä ihan niin järeisiin keinoihin, että tulee ihan niin kuin lainsäädännöllisiä muutoksia vai auttaako niin kuin juuri kilpailun lisääminen ja tämmöinen niin kuin keskustelu ja esimerkiksi kokeilut, joita nyt jo tehdään? Mä rupesin tuossa keskustelun puolivaiheessa miettimään, että mitä mä välttelen vastaamasta tuohon, niin, koska jos mä miettisin noita asioita päivittäinkin niin pelkästään, niin mulla ei välttämättä olisi kauhean hyviä vastauksia tuohon. Että mä vastaan mieluummin tuohon rahan uusjakoon liittyen, okay. joka on sinänsä mielenkiintoista, miten se tulee kehittyä. Se oli yksi iso elementti tuossa. Siellä on niin kuin kansanliikettä ja biisin tekijöiden movementtia, jotka haluaa, että sitä rahaa jaetaan vähän eri tavalla. Majorithan ei ole enää ainoita isoja oikeudenomistajia. Et majoreiden intressi ei välttämättä ole ollut niin kuin jakaa tekijöiden ja artistien ja levyyhtiön kustantajien välistä niin kuin splittii uudestaan, koska se on nollasumma peli siinä tapauksessa käytännössä. Mutta nyt on niinku Wall Street ja venäläistä rahaa, Saudi-rahaa sijoittanut tekijänoikeuksiin ja artistien royalty-osuuksiin ja niin edelleen, jolloin se tarkoittaa sitä, että tulee myöskin enemmän niinku voimakkaita neuvotteluosapuolia noihin keskusteluihin mukaan, että kuinka paljon on riittävästi esimerkiksi kustantaja- ja tekijäosuus streaming-palveluista, niin se väistämättä johtaa mun mielestä siihen, että toi keskustelu nousee niin kuin entistä enemmän tapetille ja varmaan konkretisoituu ihan niin kuin siellä muutokset. Siellä on niin kuin uusia ääniä ja uusia toimijoita niin kuin heiluttamassa venettä niin sanotusti. Kyllä, toivon mukaan tai todennäköisesti. Joo. Mitä mieltä Markus? No, kyllä mä tohon mitä rahaa pitää jakaa uusiksi ja miten? Niin, Niko sanoi, niin siis onhan aina artistilla on mahdollisuus ottaa aggregaattori vaan suoraan, eikä tarvitse mennä levyyhtiön kautta, mutta sitten taas tähän niinku suhteiden niinku siihen prosenttiosuudeksi ja jakoon 15-55, niin on ne majorit kuitenkin, ne ovat niin isoja, että ei ne Spotifytkaan ovat jo omassa haasteessaan siinä neuvotteluasemassa majoreita vastaan, jolloin en mä valitettavasti näe, että siinä isoja muutoksia tulee tapahtumaan tässä suhteiden jaossa. Mites Niko siellä? Oli tämä niinku perusjakosuhde, että 50-55% menee äänitepuolelle ja onko tämä niinku sun mielestä fair play ja oletko status quo kannattaja? No siis mun mielestä nämä on niinku kaksi eri, että mehän ei neuvotella niinku kustantajien kanssa ja me ollaan itse asiassa myös kustantajia, enemmän me neuvotellaan niinku sitten näiden palvelun tarjoajien kanssa, mut se mitä tulee, että mä en näe, että mitenkään tekijänoikeuslakiin sorkkimalla tämä muuttuisi jotenkin auosemmaksi. En mä oikein tiedä, miten ihmeessä. Niin, että sitä voitaisiin siellä lain tasolla niinku säädellä. Tai että mitä sitä pitäisi säätää, että se olisi niinku mukaan, tulisi jotenkin lisää. Jos katsoo jenkkejä, että mitä se on mennyt, niin ei se ainakaan tekijöiden näkökulmasta hyvä ole. Että siellä on se niin kuin statutory rate, mitä 5%.
niin aika kauan saavat muokata lakeja, että me päästään parempaan tilanteeseen. Krisin esityksessä oli muitakin niin kuin tällaisia muutosehdotuksia, että mikä pitäisi muuttua, niin tarviiko sun mielestä niin kuin jonkun muuttua vai ja miten se tapahtuu? No siis esimerkiksi se user-centric, musta se on ihan tutkimisen arvoinen. Mm. Et jotain siitä on niin kuin tutkittu, että se ei itse asiassa kyllä hirveästi muuta sitä, mutta musta se olisi ainakin niin kuin kuluttajana, mulla olisi jotenkin parempi fiilis, että mä tiedän, että se mun kymppi menee niille, ketä sitten tulisi ehkä, mä sen fiilistason ainakin ymmärrän, että se olisi niin kuin, se tuntuisi oikeammalta. Ja sitten ehkä enemmän sitä silloin, kun näistä neuvotellaan, että miten me otetaan huomioon se, että tämä tavallaan ketkä tekee ammatikseen näitä musiikin tekijät ja levyyhtiöt, että et tavallaan toi on terve ekosysteemi. Et mulla on sellainen tunne, että tänä päivänä niinku top 10 striimillä tienaa vähemmän kuin 5 vuotta sitten. Uskotko siihen, että jotain muutosta tapahtuu vaikka seuraavan 5 vuoden aikana? Kyllä mä uskon, että tapahtuu. Kyllä näitä koko ajan käydään neuvotteluja ja mun mielestä meidän niin kuin alan pitää pystyä käymään ja tavallaan rukkaan kehittyä tässä mukana. Mites Markus? Uskotko, Niko, että oikeasti joku Spotify siirtyisi, siis se mitä mä ainakin näen tuonne, että jos user-centric tulisi, niin se tulee uudella palvelulla. Että se on niin kuin se palvelun kilpailutekijä enemmänkin kuin, että yhtäkkiä koko maailma muuttuisi Spotifyssa. Tai siis kyllä mä uskon, jos sitä vaaditaan voimallisesti, mutta edelleen se ei tuo penniikään lisää alalle. Mulle se ei ole niinku tässä niinku iso issue. Enemmän mulla on se, että miten sieltä tekijät ja levyyhtiöt voi jatkossa tehdä hyvää, järkevää toimintaa. Siellä palveluiden sisällä kuluttajamäärät kasvaa, hinnat nousee sen mukana ja sitten sen sisällä tämä niin kuin legittimusiikki saa sen riittävän huomion, ettei sitä niin kuin laimenneta sitä meidän osalta. Miten Tommi, uskotko muutokseen vai onko tämä liian niin kuin vaikea asia tehtäväksi, monimutkainen kuvio? No, siis jos joku on varmaa, niin muutosta tulee, mutta se, että onko se meidän niin kuin näkökulmasta positiivista tai negatiivista muutosta, mä uskon kyllä tuon positiiviseen muutokseen, koska tietyssä mielessä oikeudenmukaisuus ohjaa myös päätöksentekoa ja sitten niin kuin parhaimmillaan tai pahimmillaan lainsäädännöllisin keinoin. Kyllä mä ihan positiivisesti näen, että jos me saadaan maksavien asiakkaiden määrää, esimerkiksi just toi Spotifyn ilmaskuuntelijoiden osuus Suomessa on niin kuin ihan pökerryttävä, miten me saadaan Spotify uskoa, että ne on niin kuin tarpeeksi etabloitunut tekijä, että ne ei tarvitse sitä ilmaiskäyttäjää enää. Se ei mainosmyynti ei nyt varsinaisesti ihan hirveä liikevaihto. Tai miten pidetään, ettei YouTube Musicin taustamusiikkitoiminnallisuus tule joka niin kuin sinänsä mahdollistaa sen kaiken, mitä sä saat Spotifystakin. Ainoa vaan, joku mainos silloin tällöin, mutta että sä pystyt kuitenkin valitsemaan juuri sen musiikin, mitä sä haluat kuunnella. Tuommoiset niin kuin musiikista pitäisi kaikkien olla valmiita maksamaan. Kyllä, eli me olemme kaikki tässä siinä mielessä varmasti samalla puolella, että puolustamme sitä musiikin arvoa ja sitä, että sen kuuluu olla niin kuin oikea ammatti, josta sitä ammatikseen tekevät, tienaavat järkeviä summia, eikö niin? Ja täällä Musiikkiet mediassa on hyvin paljon tänäkin vuonna keskusteltu juuri ilmiöistä, jotka ovat tulossa, niihin ei juuri tällä hetkellä ole ratkaisuja, niin kuin ei tähänkään. On paljon debattia, on paljon keskustelua, jota täälläkin nyt on tästä käynyt. Ja tämäkin, että asioista keskustellaan avoimesti, niin on yksi askel varmasti kohti muutosta. Kiitoksia oikein paljon Markus, Tommi ja Niko. Tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen keskustelu, joka varmasti jatkuu vielä useamman vuoden ajan. Ja uskotaan kuitenkin, että parempaan suuntaan ollaan menossa. Kiitoksia. Musiikki on läsnä kaikkialla. Rakastumme, nauramme ja itkemme sen tahdissa. Musiikki on elämää. Musiikin tekijöille ja säveltäjille se on myös elinkeino. Luovaa työtä, josta palkka tulee pienistä puroista, vaihtelevasti ja viiveellä. Kuvittele, jos musiikki yhtäkkiä
yhtäkkiä katoaisi maailmasta. Radiot hiljenisivät, striimit loppuisivat, keikkoja ei järjestettäisi ja televisiostakin tulisi tuntuvasti tylsempi. Tekijänoikeusjärjestö Teosto on olemassa, jotta näin ei tapahtuisi. Huolehdimme musiikin säveltäjien, sanoittajien, sovittajien ja kustantajien oikeuksista ja työn tekemisen edellytyksistä. Tämä takaa, että kuuntelijat saavat jatkossakin nauttia musiikista. Rakennamme sillan musiikin tekijän ja musiikkia toiminnassaan käyttävien välillä. Näin mahdollistamme musiikin soittamisen helposti ja laillisesti. Tekijä saa työstään korvauksen ja musiikin käyttäjät, radiot, TV-yhtiöt, konserttijärjestäjät ja digitaalisten palveluiden tuottajat voivat tuottaa elämyksiä meitä kaikkia varten. Musiikki on voima. Annetaan sen soida.